Äsken katsottiin tätä trimmeriä ja niihin olennaisesti liittyy siima tai joku muu terävarustus, millä se heinän saa katkaistua. Ja nytpä meillä on tässä tämmöisiä uusia siimapäitä. Minä kohta näytän, kuinka nämä toimii, mutta näissä idea on se, että kun siimaa lisätään, niin tätä ei tarvitse ikinä avata. Näitä on 50 erilaista ja erot tulee siitä, että kuinka paksua siimaa siellä on vakiona paikallaan. Tämä pakkaus on hyvin informatiivinen, se kertoo myös, että kuinka paljon sitä siimaa mahtuu sinne kelalle. Ja sitten se vielä kertoo, että millä kierteellä tämä siimapää on varustettu. Ja tosiaan samankokoisia, nelituumaisia, erilaisia, eri siimavahvuudella ja eri kierteellä. Ja sitten on yksi viistuumainen, mikä on sitten tarkoitettu vähän järeempiin koneisiin, eli esimerkiksi Dur 369 ja noin pienemmät pensakoneet, niin voi käyttää tätä viistuumasta siimapäätä, eli noin 130 milliä halkaisijaltaan. Ja tosiaan lupasin kertoa, kuinka nämä toimii. Ja tässä meillä nyt on lavastettu tämmöinen onnettomuus, että siima on loppu ja se on ihan vähissä. Ja sieltä vaan vetästään tämä loppusiima pois. Tämän verran suunnilleen jäi käyttämättä. Ja aina kannattaa pitää varasiimaa vasemmassa paagrafikassa, kun hommia tekee, niin voi sitten lisätä. Eli tähän menee noin 4 metriä suunnilleen tämä vahvusta siimaa. Ja sehän on helppo mitata, kun mä oon 180 senttiä pitkä. Ja tuossa tuli noin 360 siimaa. Eli se varmasti mahtuu tähän, missä maksimi oli 4. Nyt meillä on täällä nuoli ja toinen nuoli. Ja kun nämä laitetaan kohakkain, niin tiedetään, että nyt sitten tämä on latausvalmis tämä siima. Etitään siitä siimasta pää. Täällä on nuoli, joka kertoo, että line in. Eli täältä lähdetään syöttämään siimaa. Ja kun työnnetään, niin huomataan, hups, se tuli täältä toiselta puolelta näkyviin. Ja nyt vedetään vaan niin, että se siimapää jää siihen suunnilleen puoleen väliin. Ja sitten kelataan. Tämä nuoli kertoo, mihin päin pyöritetään. Ja sitten me kelataan tämä siima tänne ihan melkein loppuun asti sille, että siitä jää tämmöiset päät. Ja jos ei se nyt sattunut ihan just keskelle, oli vähän huolimaton, niin siellä siimapään lähellä siellä suojassa yleensä on leikkuri, joka sitten katkaisee sen siiman molemmat päät oikeaan mittaan. Ja näähän syöttää lisää siimaa. Silloin kun kone pyörii, napautetaan tätä nappia maata vasten, niin se aina pullauttaa sitten vähän molemmille puolille lisää siimaa. Eli nyt ei tarvitse sitten enää tuskastella, että hetkinen, mitenkäs päin tämä rullataan tämä siima ja miten tämä toimii, eikä ihmetellä, että kaikki pitäisi olla oikein, mutta siimaa ei kuitenkaan tule. Eli tällä systeemillä tulee.